Mä aloitan tässä niin kuin aivan toisesta päästä kuin tavallisesti. Mä menen sinne kaikkein pisimmälle. Tämähän ei ole varsinaisesti ihan, tämä ei juurikaan, mä en kerro siitä itse uniryhmäsysteemistä ja siitä prosessin kulusta, vaan mä menen uniryhmän ja unien niille rajapinnoille ihan vielä toisille alueille, jossa nämä suhtautumiset uniin heijastuu samalla lailla kuin muuallakin maailmassa. Eli tämä on niin kuin laajaa taustayhteyksien etsintää, voi sanoa siihen, mitä meidän pitäisi oppia uniryhmistä. Uniryhmäthän on semmoinen mielenlaboratorio, että siitä niin että siellä voi oppia sitä ja ymmärtää sen, ettei ymmärrä mitään. Se on yksi kanssa päämäärä. Jos kuvittelee ymmärtävänsä jotakin, niin silloin ei ymmärrä. Kaikki, mitä luulee tietävänsä, on este. Siellä ei enää elämä elä, ja untahan ei saa koskaan yksiselitteisesti kuvattua. Jos sen saa, niin silloin se ei ole enää elävä uni. Se on unen luuranko enää silloin, jolloin tiedolla ja analyysillahan ei ole paljon mitään merkitystä tässä, vaan se on pelkkä elämyksellinen tila, jota me haetaan näissä uniryhmissä. Näettekö kursorin? Näyttäkää. Okei, hyvä. Joo, mä näen tuosta pienestä kuvasta. Niin, saanko mä muuten sen teidän kuvan suuremmaksi? Mä katson tähän itselleni, että saanko mä sitä. Vielä suuremmaksi. No ei, tuosta se ei mene. Joo, niin tässä on kanssa päivätajuntaa. Siis unethan on esiäiti kaikille näille uskonnoissa, taiteissa, myytit, sadut, fantasiat, illuusiot, harhat, hallusinaatiot. Se on niiden puhtain esiäiti, koska arkitietoisuuteen liittyy aina hyväksikäyttö ja manipulaatio. Mutta unet itsessään on niin viattomia, että niistä sitten purkautuu päivätajuntaan ja sitä sitten käytetään niinku hyväksi. Eli se ei ole sitä viatonta rehellisyyttä, mitä me saadaan vain unien kautta nähtyä, mitä se on, kun otetaan maski pois ja ihminen ja ihmisyys näkyy selvemmin. Ja tämähän on, tässä on siis nyt mun tietysti omaa filosofiaa myös tässä, mutta on niin paljon että myös Ullmanin, mitä siis montako Ullmanin, joka tämän kehitti, niin tämän näkemyksiä. Eli täällä on vielä tämä tuntematon taso, ei ainoastaan tämä, vaan jostain purkautuu meillä nukkumatilassa kuvia meidän uniin ja sieltä me saadaan niiden unien kautta näkemyksen johonkin, joka on vielä paljon syvemmällä kuin itse unet. Ja tämä on myös tämmöinen erityisen laaja ja kaukainen tausta. Tämä menee vielä olevaisen ja ajan ja paikan tuolle puolen. Eli meillä uniryhmissä on niinku tehtävä, me liikutaan päivätajunnan rajoilla ja pyritään saamaan näkemystä niistä unista, jotka nehän REM-unijakson aikanahan mennään. Nähdään ne unet, joita me sitten tuodaan uniryhmään. Ja me niin kun pyritään liikkumaan siellä. Eli tämä tavallaan kuvaa, että me ollaan just sillä rajalla. Ja mitä pidemmälle me saadaan tajuntamme sellaiseen tilaan, että se alkaa kuulla niitä asioita, joihin ei ole sanoja. Ja sehän on se elämyksellinen niin tila. Silloin me päästään päivätajuntaa pidemmälle tähän REM-uneen, kun me istutaan joukolla.
ja eläydytään ja otetaan se uni, niin meidän mielen tila, se silloin kun se on ei-arvottava ja ei-arvioiva ja ei-arvosteleva, eli ottaa suoraan laittamatta sitä mihinkään älyn myllyyn ja miettimällä jotain tulkintoja, kun me luovutaan semmoisista tietämyksemme luuloista, niin silloin se alkaa se elämys elävänä tulla. Unet kuvaa tässä, että ne on tavallaan niin kuin linkkiasemia vielä syvempien alueiden kanssa, ja sieltä kautta me saadaan päivätajuntaan asti unien muodossa meidän havaintotodellisuuteen. Olevainen on havaintotodellisuuden ulkopuolella, ja peritodellisuus on ajan ja paikan ulkopuolella, koska tämä peritodellisuus sisältää sekä ajan että paikan. Ja sillä laillahan se on jo voi sanoa puhdasta filosofiaa, mutta se kuvaa kuitenkin sitä laajuutta, johon on vaikea elämyksellisesti päästä. Mutta jollekin voi tapahtua se, että yksilölle tapahtuu jotakin. Ja ryhmä yleensä ne kulkee tässä, mutta joskus tapahtuu se, että yksilölle tulee transpersonaalinen kokemus, mystinen kokemus, uskonnollinen kokemus, ja hän käy sillä tuntemattoman tekijän alueella elämyksissään, mistä puhuu uskonnot ja filosofiat, ja jolle ei enää ole sanoja, koska se on vain suoran kokemuksen asia, ja ei edes kokemuksen, koska jos se on kokemus, niin se on jo meidän täällä. Tämä on kokemuksen ulkopuolella, ja silti se on se kaikkein suurin ja valtavin tekijä. Mä itse yksilöllisesti, mähän tähtään aina tähän, mutta eihän tällä ole mitään tekemistä suoraan uniryhmäprosessin käytännön tason kanssa. Siellä me tutkitaan unia ja ei me lähdetä näitä filosofoimaan, mutta nämä on niitä kaikkia, että unet on niin kuin portti, unet on madon reikä toisiin ulottuvuuksiin, jotka ovat siellä takana. Ja se on myös se, jonka takia mä olen myöskin unistanut. Mä oon pitänyt 40 vuotta, mä oon pitänyt näitä uniryhmiä. Ja ne on niin kuin puolimatkan krouvi. Paljon syvemmälle vielä. Ja sen takia se myös mua innostaa, että unet on ollut mulle sellainen tajunnan tila, joka kaikkein lähimmäs vie näitä syvyyksiä, missä ihminen on aidoimmillaan ilman mitään pintamaskeja ja persoonallisuusvenkoiluja, voi sanoa, hyväksikäyttöä. Joo, eli tuon pidemmälle mä nyt enää mene, kun ei äärettömyyttä pidemmälle oikein enää pääsekään tuossa. Tämä on Ullmannin yksi kuva unista, miten hän näkee. Päivätajunnassa me ollaan niin kuin elämämme kaarella, niin tavallaan seistään maapallon pinnalla tässä vertauskuvallisesti ja nähdään vain pikkuinen pätkä nykyhetkestä ja ihan vähän taaksepäin. Uni on kuin satelliitti, joka valaisee koko meidän elämän kaarta syntymästä kuolemaan. Ja uni pystyy menemään paljon pidemmälle meidän menneisyyteen ja tuomaan sieltä asioita, mihin meidän päivätajunnalle ei ole pitkään aikaan pääsyä. Ja siinä suhteessahan voi sanoa, että sitä nyt voi verrata niin tietysti onnistuneisiin traditionaalisiin terapioihin. Kyllä, koska siellähän ihan samalla tavalla tutkitaan menneisyyttä. Mutta unissa se on siis joka kerta se on täyttä tavaraa. Ja vuosien aikana se on se, mikä mua edelleen ihan yhtä paljon innostaa kuin 40 vuotta sitten. Se unien taiteelliset näkymät, jotka koskettaa niin päätä kuin sydäntäkin. Ja siinä voi oppia sellaisia ihmissuhdelakeja, joista on hyötyä myös tavallisessa
elämässä, kun näkee, kuinka karkea se kommunikaatio on, se, jota sanotaan hyviksi tavoiksi ja seurustelutavoiksi, koska sehän on osittain paljastamista, mutta yhtä paljon kätkemistäkin. Ja uni on sillä lailla niin kuin paljon aidompi. Ja aitous ja ihmisyys, joka näkyy unissa, se näkyy niin voimakkaasti ja selvästi, että se on koskettavaa, se on liikuttavaa, se on niin kuin sillä lailla, mikä unessa on, se on elävämpää elämää kuin päivätajunta, koska päivätajunta on oman tajuntansa unessa ja vankina tavallaan. Se ei näe niin paljon kuin uni, mutta uni vaan kun on niin mahdottoman vaikea, niin saada sanoiksi. No, siihen mennään vielä vähän. Ja sitten on tämä, joka on tietyssä mielessä tässä alkuaihe, on tässä. Muuten mä katson tuota pientä postimerkkiä, jos mä näen teidät. Oletteko te tähän mennessä kuulleet hyvin, mitä mä sanon, vai meneekö se niin, ettei sitä ole vaikea kuulla? Olette kuulleet? Joo, hyvä. Niin tämä on kiehtova juttu. Minkä takia ihmisen merkittävin kahtiajakoisuus ruumiin ja myös psyyken läpi, miksi aivot on jakautuneet kahtia? Että sehän luulisi, mutta kun me tiedetään evoluutiosta, niin evoluutio ei jätä mitään turhaa elämää, vaan ne, jotka ei elämässä pärjää, niin ne poistetaan evoluution kierrosta. Ja tämä on muuten tämä Gilbert Taylorin My Stroke Insight, tämä oikeassa alakulmassa, TED Talks 2008. Se on kanssa kiehtova. Tämä on Gilbert Taylor täällä takana, joka kertoo siitä, mitä hän koki, kun hän sai aivoverenvuodon. Ja se on erittäin mielenkiintoinen ihmistajunnan ja sen muutosten kertomus. Ja tässä Gilbert Taylor pitää eläviä aivoja, että tämä ei ole mikään muovisysteemi, vaan se on hän toi sen sinne esitykseen ja yleisöltä kuului kauhistunut kohahdus, kun ne tajusivat, että ne on elävät. No ei nyt enää elävät aivot, mutta aivot ja selkäydin, joka roikkuu siellä alla. Kuitenkin. Niin. Miksi meillä on kaksi puolipalloa eikä yksi pallo, meidän aivot? Kun aivothan on elin, jonka pääasiallinen toiminta on yhdistäminen, koko kehon kontrolli, kerta kaikkiaan prosessointikeskus, niin miksi elin, joka yrittää yhdistää, miksi se itse on jakautunut kahtia? Ja sitä yhdistää enimmäkseen vain tuo aivokurkiainen, joka näkyy tuossa keskellä. Sen kautta suurin osa kommunikaatiosta tapahtuu aivopuoliskojen välillä. Ja se, miksi aivot ovat jakautuneet, niin mitä korkeammalla laji on evoluution portailla, kuten ihminen, sitä enemmän jakautuneet sen aivot ovat. Elikkä tämä corpus callosum siellä aivopuoliskojen välillä, niin sen paksuus verrattuna aivojen kokoon niin on pienennyt evoluution kuluessa. Eli aivot eivät kasva umpeen, vaan ne kasvavat erilleen. Ja tämä, koska evoluutio ei pelleile, niin niinpä aivojen jakautumisen kahteen aivopuoliskoon täytyy olla jokin merkittävä tekijä lajin henkijäämisen kannalta. Tämä kirja on myös hyvin kiehtova. Se on 20 vuoden metatutkimustulos tuhansista erilaisista tutkimuksista. Sen nimi on
Master and his hemissari, hallitsija ja hänen lähettiläänsä. Se perustuu, siis tämä perustuu sillä lailla faktoihin, että tässä on fyysisiä lukemattomia tutkimuksia, neurologisia, neuropsykologisia, onnettomuuspotilaille tai kehityshäiriöpotilaille ja kaikenlaisille aivoasia ja sairaus. Niin potilaille tehtyjä tutkimuksia. Ja tämä kirja linkittää nämä tutkimustulokset ihmisen tajuntaan ja länsimaiseen kulttuurihistoriaan läpi vuosisatoja. Eli tämä paljolta tulee koskemaan myös, mikä on tämä oikea aivopuolisko. Mä elen kouluaikoina sitä aikaa, jolloin oikeata aivopuolisko sanottiin, että se on hiljainen aivopuolisko. Siitä ei tiedetty oikein mitään. Mä itse muistan kouluaikana, että jostain mä sain sen käsityksen, että sitä nimenomaan pidettiin sitä niin, koska siihen ei löydetty välineitä, millä sitä pitää tutkia. No, tämä oli tämä hallitsija ja hänen lähettiläänsä. Ja tämä on tämän McGilchristin, tämän kirjan kirjoittajan kertoma vanha tarina. Viisaasta hallitsijasta, joka lähetti lähettiläänsä huolehtimaan valtakunnastaan, mutta se oli liian suuri. Ja niinpä hän antoi hänen älykkäimmän lähettiläänsä lähteä hallitsemaan kanssa, hänen mukanaan auttamaan häntä. Mutta sitten hänen älykkään lähettiläänsä alkoi nähdä hallitsijansa lempeä viisauden heikkoutena, ja tämä lähettiläs lopulta syöksi hallitsijansa valtaistuimeltaan, ja joka lopulta johti kuningaskunnan tuhoon. Lähettiläs ei tajunnut, mitä se todellinen hallitseminen on. Ja länsimaissa arvostetaan pääasiassa vasemman aivopuoliskon ominaisuuksia ja siitä vähän enemmän, miten se on kulttuuriin niveltyy. No, sen jakautumisen avainsana on erikoistuminen. Aivopuoliskojen eli hemien, niin kuin mä käytän hemisfääri eli hemi, niiden eriytyminen, se on mahdollistanut yhden pallopäisen ylesmies Jantusen, siis joka osaa kaikkea, mutta ei mitään kunnolla. Niin tämä Jantunen onkin jakautunut kahteen. Se on erikoistunut kahdeksi radikaalisti erilaisen havaintomekanismin omaavaksi spesialistiksi. Ja tämä havaintotapojen erilaistuminen on yksi lajimme säilymistä edistäneistä tekijöistä. Ja tämän kahden hemin etuna se on, että silloin molemmilla on oma työrauhansa. Molemmat pystyvät silloin työskentelemään omalla tavallaan tehokkaasti, häiriytymättä liikaa tämän toisen hemin hyvinkin erilaisesta työtavasta, jolloin silloin ei tarvitse olla kaikenlaisen häiriön keskellä, vaan kummatkin asiantuntijat keskittyvät siihen, mihin ne ovat muotoutuneet. Corpus callosum, tämä punainen, toimii niiden välistä informaatiovirtaa säätelevänä. Se päästää läpi täältä, mutta se toimii myös jarruna. Voi sanoa näin, että jos oikeaan hemisfäärin kaikki se, mitä oikea hemisfääri näkee aistien kautta maailmasta, jos se kaikki hyökyisi vasemmalle, niin vasen ei lainkaan pärjäisi sen informaation kanssa, koska siis sen takia sen on pakko suodattaa sitä. Ja tässä alkaa nyt tulla enemmän näistä hemien aktiivisuuksien olennaisimmat pääerot. Vasen voidaan jakaa järkivoittoiseen. Tiede ja järki on avainsanoja. Oikea, siellä vallitsee intuitio ja mielikuvitus. Tämä on valvettilaa muistuttava
tämän toiminto. Se on välineellinen. Unitila on emotionaalinen. Tämä on päämääräorientoitu. Oikea puoli on kokemiseen perustuva. Sillä ei ole mitään orientoitumisseemaa eikä mitään päämäärää sinänsä, kun tällä taas on erittäin vahvoja päämääriä. Ja sen näkemys perustuu sen kokemisen tulkintaan, kun täällä oikea aivopuolisko lähettää vasemmalle sitä kokemuselämystä, niin tämä alkaa laittaa sitä pakettiin omalla tavallaan. Ja alkaa tulkita, jaotella, tehdä tiedettä, analysoida ja niin edespäin. Kun se nyt suostus vaihtuu, no okei, no tuossa se vaihtuu, tämä ei reagoinut. Vielä, täällä on siis vasen puoli, vasen hemi, vasen puoli. Sen kontakti maailmaan on epäsuora. Oikean hemin kontakti maailmaan on suora. Ja vasen hemi saa niin oikean hemin virtauksen, jossa se alkaa fokusoida. Ja se alkaa keskittyä detaljeihin siitä, mitä sille virtaa tuolta oikean puolelta. Täällä vasemmalla on menetelmien ja keinojen ensisijaisuus. Et millä keinolla, millä menetelmällä, millä teorialla, millä analyysillä saatais tolkkua siihen, mitä oikea aivopuolisko hyökyy Niagarana tänne vasemmalle aivopuoliskolle. Koska koulussahan jo oli jossain luonnontiedon tunneilla, että sehän on mieletön. Se aistivirta, joka kaikkien aisteista virtaa meihin, ja mehän pystytään tajumaan siitä vaan ihan pienen osan. No, tässä on vasemmassa hemistä vähän tarkemmin. Eli se elää itsensä rakentamassa kartassa, eli teoriassa. Se on maailmasta oikean hemin välittämästä maailmasta. Se rakentaa itselleen teorian. Se rakentaa kartan siitä. Mutta nythän se ei tiedä, että se kartta ei ole se maailma, vaan se luulee karttansa, oman tekemänsä kartan. Se uskoo olevan ainoa todellisuus. Ja sen vasemman hemin etevämmyys suhteessa oikeaan hemiin perustuu semmoisia asioita, mitä ei oikealla hemillä ole käytettävässä. Vasen hemi omaa kielenhallinnan, se omaa logiikan hallinnan ja se on omaa, ja se pyrkii selkeään yksiselitteisyyteen, pyrkivään ajatteluun. Ja kaikki, mitä elämästä tehdään yksiselitteisiksi selityksiksi, ne ovat kuolleita. Niissä ei ole enää elämää. Mutta niin tietysti tarvitaan kaikkeen muuhun hommaan, mutta yksiselitteisyys on hyvä unien tappaja. Silloin saa pseudotietoa ja luulee tajuamansa sen selityksen perusteella siitä unesta, joka ei ole koskaan se, vaan se on jotain muuta. Se on selitteiden tuolla puolen se uni, se on suoran elämyksellisyyden kautta vaan todettavissa elävänä, eikä tapettuna. Eli vasen hemi on äärimmäisyyksiin asti menevän rationaalinen, mutta ei kohtuuden rajoissa pysyvän harkintaan pystyvä. Sensible on semmoinen, joka ymmärtää, mitkä on kohtuuden rajat, mutta rational, se on vain rational viimeiseen asti. Se on pätevä, se on tekninen siinä, materiaalinen, teoreettinen, analyyttinen ja hyötyä, vaan ei arvoja tavoitteleva. Oikea hemi on asuinsia intuitiolle, emotioille, mielikuvituksen, luovuuden, intuition, kaksi kertaa intuition ja haltioitumisen kyvyn.
musiikin, tanssin, runouden, taiteen, luonnon, rakkauden, huumorin, tajun ja unien asuisia. Tämä hautuaitumisen kykykin on mielenkiintoista. Me käydään tietty ympyrä lävitse ja tullaan alkupisteeseen takaisin tuolla lopussa tietyssä mielessä. Elikkä hemit eivät ole kulttuurissamme tasapainoisessa suhteessa keskenään, vaan lähettiläs on tehnyt vallankumouksen ja poistanut hallitsijan valtaistuimeltaan. Vasemman hemin ominaisuudet, jos niitä katsoo tässä, niin ne on länsimaisten kulttuurien keskeisiä arvoja. Meillä on tiede ja meillä on pitää olla kaikki, pitää selittää hommat hanskassa, täytyy olla selkeä yksiselitteisyys siinä, kun kommunikoi toisten kanssa. Se on vasemman puolen ihanteita. Ja ne ihanteet, niin paljon kuin niitä niin tarvitaankin monessa asiassa, niin se toimii ylimäärin tukahduttaen sen oikean hemin taiteellisen intuitiivista olemisen tapaa. Ja niinpä meillä on tässä kulttuurin epätasapaino. Ja me voidaksemme todella ymmärtää unia, me tarvitsemme enemmän apua oikealta hemiltä. Mutta oikea hemi ei oikein just elä meidän kulttuurin mittavassa, kun joku kuulee, että me ollaan unista kiinnostuneita, niin ensimmäinen kysymys on, mulla on tämmöinen uni, mitä se tarkoittaa? Eli hän välittömästi luovuttaa sen asiantuntijalle, jotta asiantuntijalta saataisiin yksiselitteinen selitys, joka tappaa sen. Ja se kysyjän raukka luulee saaneensa vastauksen. Se ei saa vastausta, sitä todellista vastausta. Se saa käsityksiä jotakin, jotka elää vain lähinnä yhtenä keskustelumateriaalina sen koskettamatta oikeastaan yhtään sen enemmän sitä, mitä unet todella ovat. Ja tässä on taas hemien yhteispeli olennaista, jotta henki säilyisi. Syö ja vältä tulemasta syödyksi. Vasen hemi, sehän toimii enimmäkseen oikean silmän kautta. Koulussa jo opittiin, että millä lailla vasemman ja oikean aivopuoliskon hermoradat risteytyy. Eli kun vasemmalle aivopuoliskolle tulee halvaus, niin oikea puoli ruumiista halvaantuu. Ja nyt kun lintu etsii ruokaa, sen vasen hemi, se joka pystyy fokusoimaan detaljeihin, se fokusoi detaljisti ruokaan, mutta jos se tekee vaan tämän, niin tämä itse niin tulee pian syödyksi silloin, kun tarvitsee tarkkailla koko ympäristöä. Ja nyt täällä on samanaikaisesti vasemman hemin toiminnon kanssa toimii oikea hemi. Ja sen tarkkaavaisuus ja tietoisuusmuoto ei ole mitenkään fokusoitu. Täällä se on huippufokusoitu just siihen detaljiin. Mutta samalla toimii myöskin toinen aivopuolisko, jolloin se samanaikaisesti pystyy sekä keskittymään että olemaan koko ympäristöstä tietoinen ilman, että se valikoi sieltä mitään. Se on ei fokusoitu jatkuvan tietoisuuden tilassa, jolloin se puoli äkkiä tajuaa, että peto on lähellä. Jotain pitää tehdä, niin tarvitsee niin karata. Jos tämä ei toimi, niin se tulee syödyksi. Jos tämä ei toimi, niin se kuolee nälkään lopulta, jos vaan tämä toimii. Ja tässä samanaikaisesti se on fiksu systeemi. Kummatkin pystyy silloin kaikkein tehokkaimpaan työhön, kun että jos palloaivoissa vaan risteilee ne kaikki
sekaisin siellä. Niin, mutta tässä on se kahden tietoisuuden yhtäaikainen ongelma. Miksi me ei tunneta itseämme kahdeksi tietoisuudeksi? Se on meidän päivätajunnan kynnyksen alapuolella, että meissä on tavallaan kaksi elävää yksikköä, vasen ja oikea aivopuolisko, jotka toimii tällä lailla meidän hyväksemme. Mutta vasemmalla menee överiksi sitten joskus juuri. Ja me tunnetaan sellaisia ihmisiä varmasti ne kaikki, jotka ei pysty mihinkään muuhun kuin analyysiin ja tieteellisyyteen ja todista se. Eli heillä ei elä mikään elävä välitön ymmärrys silloin. Ja silti he uskoo olevansa ja voivatkin olla sen takia kovin tieteellisiä ja tehdä hyvää tiedettä. Kun taas oikea hemisfääri ei semmoiseen pysty. Sillä ei ole kieltä, sillä ei ole analyysikykyä ja sitä teorioiden muodostuskykyä, mitä vasemmalla puolella on. Niin tässä on kuva tuosta oikea aivopuolisko presentoi, siis se presentoi, se elää tässä ja nyt. Oikea aivopuolisko, siis se vastaanottaa aistivaikutelmien valtaisaa kohinaa lähettäen sen organisoitavaksi ja sanotettavaksi vasemmalle aivopuoliskolle. Vasen aivopuolisko ottaa vastaan sitä ja nyt se alkaa re-presentoida. Siis etsii sitä, joka alun perin oikea aivopuolisko koki suoraan maailmasta. Vasen alkaa etsiä tälle informaatiolle, joka tulee ilmaisuja, analyysejä, tulkintoja, teorioita oikeahemmin lähettämille vaikutelmille. Ja se ottaa, nyt se etsii siihen hyviä sanoja, millä sitä ilmaisisi, hakee ja palauttaa koko ajan saamastaan aineistosta tiivistämänsä tulokset takaisin oikealle aivopuoliskolle. Tämä puoliskojen jatkuva informaatiovirtakäynti on koko ajan käynnissä. Tämä edestakainen liike. Nyt kun katsotaan unen näköä, niin tämä on ihan sama prosessi, mutta nyt vaan unen näköön sijoitettuna tämä juttu. Unen näkö, se on pääasiassa oikealta puolelta tulevia vaikutelmia vasemmalle puolelle. Ja nyt ilmaisujen etsintä näille, niin tämän voi ymmärtää nyt kahdella tavalla. Eli jos ajatellaan, että tässä on unen näkijä, kun hän näkee unta ja herää, niin hänen vasenpuoliskossa alkaa etsiä ilmaisuja, että mitä unta mä näinkään, mitä hän se tarkoittaa. Ja hän alkaa etsiä sille tarkoitusta. Mutta tämä käy ihan samalla lailla niin hyväksi esitykseksi, mitä on unennäkijä ja ryhmä. Jos oletetaan, että unennäkijä on tämä puoli ja ryhmä on tämä puoli. Unennäkijä kertoo unestaan ja ryhmä alkaa yhdessä etsiä ilmaisuja sille, mitä unennäkijä kertoo. Ja tietysti palauttaa syntyvässä keskustelussa se unennäkijälle takaisin, mitä ryhmä on saanut itse fiiliksiä, mitä se voisi olla, se unennäkijän uni. Ja nyt kun huonoimmassa tapauksessa, niin unennäkijä saa tulkintoja. Se tarkoittaa sitä ja se tarkoittaa tätä ja Freud sanoo sitä ja unikirja sanoo tätä. Valtaosa unikirjoista on kirjoitettu näin. Se on vasemman hemin toimesta sille itselleen kirjoitettu teksti. Ja tämä on myös se, että silloin kun mä sanoin silloin mun kouluajoiltani, että oikeasti ei tiedetty mitään, niin kaikki tutkimukset
jotka kohdistui oikeaan aivopuoliskoon, tehtiin vasemman aivopuoliskon ehdoilla ja teorioilla. Eihän se saanut mitään sen aikana, niin tiede irti silloin tästä oikeasta aivopuoliskosta. Vasta silloin, kun tajuttiin, kuinka eri remisseillä tämä oikea aivopuolisko toimii, silloin alkoi, se alkoi vasta joskus niin siinä 1900-luvun, 1960, 70, 80 alkoi tämä toimia. Niin tuli myös välineitä lisää, joilla aivoja voitiin ruveta tutkimaan. Huono, siis paras tapaus on taas päinvastainen. Parhaassa tapauksessa uniryhmä saa elämyksen siitä ja keksii hyviä vertauskuvia, mikä heidän mieleen tulee, ja vertauskuvina, eikä pelkkinä yksioikoisina tulkintoina, vaan rikkaina vertauskuvina, niin silloin unennäkijä voi hyvinkin alkaa joku näistä koskettaa, ottaa resonanssia. Ja vertauskuvat ovat ainoa tapa yhdistää kieli elämään. Unet ovat moving metaphors, niin kuin Ulmani sanoo. Unet ovat eläviä vertauskuvia. Nehän eivät ole kuin vertauskuvia. Eli uni ei koskaan kerro siitä, mitä se näyttää olevan. Ne ei ole koskaan. Unennäkijä näkee tuttavastaan unta, ja se tuttava on ihan samannäköinen siinä unessa kuin oikeasti. Esimerkiksi tämmöinen. Jolloin hyvin meidän päivätajunta ajattelee, että ajahan se kertoo siitä tuttavasta. Ei se kerro siitä tuttavasta mitään. Se on pelkkä vertauskuvallinen esitys niistä tuntemuksista, jota unennäkijä on tämän tuttavan läheisyydessä tai jossain muodossa yhteydessä tuntenut. Eli se on vaikea, kun me tullaan päivätajunnan tottumuksilla unta miettimään ja tullaan uskomaan silmiämme. Mutta silmät valehtelee. Mikään unikuva ei ole sitä, mitä se esittää, vaan se on aina tuntemuksien, tunteiden eri puolilta, eri ajoista haettuja yhdistelmiä. Ja uniryhmän suuri tehtävä on purkaa näitä kuvia siitä niin, että me saadaan niiden kuvien takaa tunteet esiin, jotka ovat näiden kuvien muodostajia. Tässä on, no mitä, eikö Freud sitten saa mitään siitä irti? Heillä on hyvin ratkaiseva ero. Freud rakensi Baabelin tornia, ja Baabelin tornithan ei koskaan ulotu taivaaseen, ne sortuu ennen pitkään. Freud yritti ymmärtää kokonaisuutta yksityiskohdista käsin ja sai aikaan unien tulkinnan äärimmäisellä älykkyydellä. Sehän on rikas tapa, mutta koko ajan siinä käy myös ilmi, kuinka hän pyrkii tekemään sitä tiedettä ja hän samalla latistaa sen, mikä unesta olisi saatavissa irti. Unien tulkinta teosta edellä Freudin laatima käsikirjoitus tieteellisen psykologian projekti. Tämän projektin tarkoituksena oli Freudin omien sanojen mukaan luoda psykologia, joka on luonnontiedettä. Ja luonnontiede ei tule koskaan, ei koskaan pääsemään unien elävään sisältöön käsiksi. Se voi tehdä niistä tiedettä ja statistiikkaa ja kaikkea muuta, mutta elävä sisältö on niistä kadonnut. Jungilla oli täysin päinvastainen prosessi. Hän ensin koki kokonaisuutta. Jungilla kesti visiot, se siis oli siinä vähän alle 40. Hän hyppäsi kirjoituspöytänsä ääreen
ja vajosi omaan sisäiseen maailmansa. Ja se alkoi vuonna 1913, 38-vuotiaana, ja ne jatkui 4 vuotta. Nämä visiot oli se valtava kokonaisuus, mitä hän silloin koki. Ja Jung sanoikin, että vain ne ovat sitä, josta hänen työnsä kiteytyi. Kokonaisuudesta kohti yksityiskohtia, kohti sanoja, kohti niistä kirjoittamista. Eli nämä on Jungin sanoja. Puhun pääasiassa sisäisistä kokemuksista, joihin luen uneni ja visioni kuuluviksi. Ne muodostavat tieteellisen työni perusaineksen. Ne olivat se tulinen laava, josta työni kivi kiteytyi. Siis aivan päinvastainen prosessi. Mähän tietysti sympatiseeraan paljon enemmän Jungin näkemystä. Se on paljon lähempänä elävää elämää. Tässä vielä yksi, sitten mennään taas muihin asioihin. Näiden herrojen ero on täällä. No tässä on, voi sanoa, että nämähän on kaikki kärjistettyjä tavallaan. Eihän se näin terävä rajasto kuin tässä esityksessä. Freud edustaa hyvin pitkälle vasemman aivopuoliskon toimintatapaa. Jung edustaa hyvin pitkälle toisenlaista tapaa. Ja mihin ne johti? Tämä on Freudin näkemys, että voidaan ratkaisun rakennelman pohjana olevasta perusolettamuksesta käsin ratkaista niin, ettei yksikään kysymys jää avoimeksi. Mihin tulokseen Jung tuli? Mitä pidemmälle hänen elämänsä kului, hän totesi, mistään en ole täysin varma. Aivan päinvastainen tulos. Ja tätä mä tietysti symppaan sen takia, että niin kauan kun on varma jostakin, siinä kohtaa on elävä elämä loppunut. Elämän ääretön monimutkaisuus ja moniselitteisyys ei koskaan antaudu mihinkään sellaiseen, että voisi olla täysin varma. Jos me ruvetaan ajattelemaan omaa elämäämme, niin sieltä heti saadaan vaikka kuinka paljon asioita, joissa me luulotellaan. Joku meistä niin tykkää, että hänen poliittinen näkemys on oikea. Toinen tykkää, että hänen näkemyksensä uskonnosta on oikea. Ja kolmas tykkää mistä tahansa. Ja vallankin silloin, kun on ihmisestä kysymys, niin mehän tiedetään, että niitä voi tulkita miten päin vaan ja kuinka tuhannet tulkintatavat syntyy. Ja tämän olisi kiva, jos tämä varoittaisi ja ihminen rupeisi ajattelemaan, että koska mä oon tiennyt, kuinka monta kertaa mä oon varmuuksistani joutunut luopumaan, niin mulla täytyy olla niitä edelleen. Ja tässähän mä oon absoluuttinen. Vasta silloin, kun me olemme huomanneet, että me emme ole koskaan täysin varmalla pohjalla, silloin me emme enää kiveyty pidemmälle tiettyihin näkemyksiin, joiden kanssa me ruvetaan tappelemaan toisten kanssa, jotka on toista mieltä. Hänellä ei ole enää mitään vakaumusta, ei oikeastaan mistään. Ja se on uniryhmässä, tämä on niin äärimmäisen olennaista, niin pitkälle kuvaan ihmiset tähän pystyy ja sanoo, että en tiedä, mutta kysyn ja kuuntelen. Oli eräs koe, jossa normaalin koehenkilön oikea aivopuolisko niin inaktivointiin. Sitten häneltä kysyttiin, onko seuraava johtopäätös tosi. A. Kaikki apinat kiipeilevät puissa. B. Piikkisika on apina. Siis johtopäätös. Piikkisikakin kiipeilee puissa. Onko johtopäätös oikea? Vai onko se väärä? Johtopäätös on oikea logiikkansa suhteen.
koska vasen aivopuoliskohan ei näe maailman todellista tilaa, vaan se havainnoi logiikkansa avulla. Ja kun se tutkii tätä loogisesti, niin tämähän pitää paikkansa. Ainoa vaan, että se ei pidä paikkaansa ulkomaailman suhteen. Oikea aivopuolisko on siinä suhteessa paljon kykenevämpi. Oikea aivopuolisko näkee tuon väitteen heti järjettömäksi, koska se näkee itsensä ulkopuolisen maailman, josta käsin tiedetään, että piikkisika ei kiipeile puissa. Mutta kun vasen puoli näkee vain siis laaditun kartan ja oikea aivopuolisko näkee sen läpi heti, eli oikea aivopuolisko on tavallaan hevonpaska ilmaisin. Yhdessä väläyksessä oikea aivopuolisko tajuaa, ettei tämä voi olla paikkansa. Ja tämä just kun se koehenkilö oli normaali ja se inaktivoitiin hetkeksi sitä oikeaa aivopuoliskoa, niin silloin se vastasi näin. Sen jälkeen kun sen... Mä en ole varma, oliko se lääkkeen vai sähkön kanssa. Kun se palautui normaaliksi tämän kokeen jälkeen, silloin se henkilö taas sanoi, että totta kai tämä on oikeassa. Tämä oikea, joka näki, että se on järjetöntä. Niin tämä on siinä suhteessa kiehtova koe. Ja taaskin kertoo näiden aivopuoliskojen hyvin erilaisesta prosessoinnista. No ihan lyhyesti uniryhmäprosessista, ja tässä on tyypillinen uniryhmä. Te olette käyneet läpi jo nämä, myöskin tämän kohdan, jossa unennäkijä rauhoitetaan ja ryhmä puhuu keskenään. Ja sitten, mihin suuntaan tämä tästä oikein menee. Ja sitten tästä eteenpäin, ja sitten lopulta, lähdetään kolmen eri vaiheen kanssa selvittelemään sitä, jota olette jo kaksi kertaa kokeneet. Ja ryhmä on tehokkain unen aukaisija, koska unen taideteos valaistuu monen yksilön tietoisuuksien valokeiloissa. Ja ne on kaikki erilaisia, koska ryhmällä on erilaisia elämänkokemuksia ja näkemyksiä. Ja silloin se rikastuu. Se uni siinä, kun jokainen kertoo, mitä se herättää heissä. Ja se lisää siis unennäkijän omien oivallusten mahdollisuutta. Ja tässä on tämä taas hyvin pitkälle esitetty väite, mutta se käytännössä ryhmä tekee tämän. Mitä kokeneempi ryhmä, sitä enemmän se menee niin, että ryhmä ei suinkaan kerro unennäkijälle, mitä hänen unes merkitsee. Sitä ei tule ryhmä koskaan tietää varmasti. Se tietää vaan, mitä unennäkijä voi sanoa. Ja niinpä ryhmä keskittyy siihen, että unennäkijä kertoo itse ryhmälle, mitä hänen unensa merkitsee. Mutta ryhmä auttaa siihen. Tämä on juuri päinvastainen, niin mitä ensi alkuun kuvittelisi, mitä ryhmä kertoo unennäkijälle. Ja tässä on aina alkuharjoittelu vähän, ettei tähän lipsahda. Ja ala salakuljettaa omia näkemyksiään unen näkijälle. Se on ihan kysymisen taide, jota uniryhmissä joudutaan harjoittelemaan. Ja nämä on pidettävä uniryhmissä. Turvallisuus ja unen oivalluspotentiaali edistävät tekijät. Jos nämä ei ole tasapainossa, niin unesta ei saa selvää. Jos ei ole turvallisuutta, unennäkijä alkaa vetää luukut kiinni, että tehdäköhän sitä joku neuroottikko, jota tulkitsijat, niin tulee ronkkimaan. Ja jos ollaan liian turvallisia, niin ei uskalleta oikein mitään kysyäkään. Ja sen jälkeen hän ei tietysti unesta saa silloinkaan selvää. Mä en tiedä, onko teillä siis mitään terapiata töitä tekevää toin. Mä väläytän tämän nopeasti. Konsultaatio ja terapian erot. Mä oon ollut itse konsultaatiopsykiatrina tuolla Jorven sairaalassa. Mä olin 20 vuotta siellä, tein niitä hommia. Ja sitten on työnohjaus, joka voi olla kahdenlaista. Järkeen perustuvaa ja tunteeseen perustuvaa. Tämähän on se tavallisin työnohjaus.
Ja tämä on välineellinen tehtävä. Näillä välineillä teet sen, että otat tähän ruiskuun tuota lääkettä ja niin paljon. Se on työnohjausta, siinä on ammatti-identiteetistä kyse, mutta täällä se menee tunteen puolelle. Eli tämä on hyvin henkilökohtaista. Ja uneryhmä vie jopa pidemmälle sen kuin terapiaan, koska terapiassa on monia muitakin asioita kuin uni, mutta uni on puhtaimmillaan sitä, mitä se ihminen todella on. Ja niinpä mä itse olen pitänyt kymmeniä vuosia myöskin sairaaloissa ja muissa paikoissa ymmärryksellistä työnohjausta uniryhmien avulla. Ja sopii tietysti erityisesti niille, joilla on oman itsensä ja toisten ymmärtämisellä merkittävä osuus, kuten luovissa ammateissa ja ihmissuhdetyössä. Ja tämähän on se tulkinnan historiallinen painolasti, mitä miltei joka ainoa maallikko ainakin, kun tulee, ne kyselee niin teiltä, että niitä olette uniryhmässä, että mitä se merkitsee. Tämä on se perusvääristynyt sapluuna, joka tulee edelleen, vieläkin kun sieltä on jo 120 vuotta siitä, kun Freud unien tulkintakirjallaan sai tämän aikaan, että unien tulkitsija olisi unennäköä paremmin unet tunteva auktoriteetti, akateemisesti koulutettu psykoterapeutti ja erityisesti psykoanalyytikko. Siis siellä on suunnilleen ne kaikki nämä tapposanat, millä varmasti saadaan sellaista tekstiä, joka ei pidä paikkaansa. Mehän täällä opiskellaan aivan toisenlaista tapaa. No, tässä on lähinnä yksi vitsikäs kuva, että silloin ammatti-ihminen, lääkäri, psykiatri voi lähtee liiaksi vasemmalla aivopuoliskolla määrittelyjen sekaan ja tutkia diagnoosikirjoja ja potilas ymmärtää siitä näin paljon, mitä lääkäri sanoo. Se, mitä se sanoo, on tässä sanatarkasti, mä oon ottanut sen psykiatrian yhdestä oppikirjasta. Siellä lukee näin, että yksilöllisen objektin representaatio syntyy funktionaalisesti valikoimien samastusten prosessien luomien objektin informatiivisten abstraktien osarepresentaatioiden integraationa. Taidatko sen selkeämmin sanoa? Itse asiassa tämä on hyvä määritelmä. Tämä kuvaa tyypillisen rajatilapotilaan. Mutta se pitää sulattaa kauan tätä lausetta. Ja ilman tätä ammattikieltä, niin siitähän ei saa selvää, että on niin valtava tiivistelmä. Mutta tyypillisin siinä suhteessa, että vasenhemi pystyy tekemään kaikenlaisia näkymiä, oli ne sitten tarkkoja ja hienoja ja auttavia, taikka sitten niin semmoista, jolla on vaan tapettu elämä. Tulkinta on tekninen termi, joka merkitsee unen sovittamisteoreettiseen systeemiin monta kuin ulman on tuossa. Sehän on prokrusteen vuode. Jos uni ei sovi systeemiin, niin sen pahempi unelle. Niinhän se menee, tämä tulkinta. No, jos se saa siitä jotain irti, niin hyvä, mutta se ei ole lainkaan sitä, mistä unessa on kysymys. Tässä on kolme tällaista tunnetumpaa henkilöä, ja siinä on se yksi piirre, minkä takia otan nämä kolme tähän samaan. Jung toteaa, että hän sanoo, että minulla ei ole mitään käsitystä siitä, mitä tämä uni merkitsee, ja vasta sen jälkeen voin aloittaa sen tutkimisen. Ullmann sanoo tuosta unesta, että kun voin etäännyttää itseni kaikesta siitä, mitä luulen tietäväni unista, niin että kaikki ennakko-oletukset ovat huuhtoutuneet minusta, vain silloin tunnen itseni valmistautuneeksi vastaanottamaan se, joka minulle unesta välittyy. Kolmas henkilö on, jonka mä oon ottanut, tähän on Barry Marshall. Löysi helikobakteeri vuonna 2005 ja sai Nobelin palkinnon jakotilaisuudessa. Hän mainitsi,
erään historioitsija Borsteinin sanoja siteeraten, tietämisen suurin este ei ole tietämättömyys, vaan illuusio tietämisestä. Ja tämähän kaikki kertoo siitä, että en tiedä. Kaikki ennakko-oletukset ovat huuhtoutuneet. Eli minusta tietämisen illuusio. Eli tietäminen onkin se, joka tappaa elämän. Ja ei-tietäminen on se, on siis, tämä näkemyshän on, jos ajattelette luovia taiteet, uskonnollisia, henkisiä, transpersonaalisia kokemuksia, ihan sama ydin nousee. Tieto tietämättömyydestä ja uniryhmässä sitä parempi, mitä pidemmälle se on sisäistetty. Yksi split brain -potilas siis, jolla on onnettomuuden niin vuoksi katkesi kokonaan tämä aivokurkiainen, niin että nämä oli erillisenä, koska sieltä tuo takaa ne ei ole täysin erilliset silloinkaan. Mutta kun se aivokurkiainen laitettiin niin poikki, niin mitä tapahtui yhdelle split brain -potilaalle? Siitä tuli konflikti, koska oikea ja vasen aivopuolisko eivät pystyneet enää kommunikoimaan toistensa kanssa, ja niin ne rupesi toimimaan omavaltaisesti. Ja silloin tämän split brain -potilaan vasen käsi tarttui ajaessa ohjauspyörään niin usein, että hänen oli lopetettava se ajaminen, koska oikea käsi ja vasen käsi olivat, eli oikea aivopuolisko ja vasen aivopuolisko, olisi eri mieltä, mitä pitäisi tehdä nyt sille ohjauspyörälle, miten autoa pitäisi ajaa. Ja samalla lailla se jatkuu. Vasen käsi sulki ovia, jotka oikein käsi oli avannut, avasi oikean käden taittelemat lakanat, nappasi rahat, jotka oikea käsi oli tarjoamassa myymälän kassalle, häiritsi hänen lukemistaan kääntelemällä sivuja ja sulkemalla kirjoja, jolloin siis niin kuin tavallaan kaksi toisiaan vastaan tietyssä mielessä taistelevaa aivopuoliskoa otti vallan toisistaan. Mutta mitä ne olisi muuten voinut, kun kommunikaatio oli niiden väliltä katkennut. Nämä on siis neurologiset sairauskertomukset, voi olla mitä hurjimpia tarinoita, kuinka ihmisen tajunta muuttuu uskomattomilla tavoilla. Tämä on nyt, mä en voi teiltä kuunnella sitä, niin kysy, mutta jotkut teistä on nähnyt varmaan tämän kuvan. Ja mä kysyn aina silloin, että mitä tämä kuva esittää. Aika harvat näkee sen heti, mitä se esittää. Ja nyt jos tähän lähtee analyysillä ja tulkinnalla, niin kun katsotaan, niin ei se näillä toimi. Teoriat ja tulkinnat ei auta, kun katselee mustia ja valkoisia läiskiä, vaan tämä on nähtävä kertaväläyksenä kokonaisuutena, ja sehän on oikean hemin tapa, eli vain kokonaisuuden välittömän havainnoinnin kautta se kuva välähtää esiin. Ja tässähän, kun mä piirrän apuviivat, niin tämähän on dalmaattialainen koira, joka nuuskii maata jossain puistossa tai semmoisessa. Laitetaan toi. No niin. Eli kun apuviivat piirretään siihen, niin silloin näkee sen, missä on korva, kuono, etujalka ja selkä kulkee täällä takana. Niin tämä on juuri hyvä sinänsä, että milloin ei analyysit auta, vaan kokonaisuus on katsottava. Ja kaikkihan ei ole intuitiivisia, ja silloin maailma on hyvin pitkälle mykkä. Ja tässä on samanlainen erittäin paljon jo kouluajoista asti, mä taisin tämän nähdä. Niin tässä on kaksi naista, nuori ja vanha, ja tässä on ihan sama, miten sen hahmottaa. Katsoo tietyllä lailla, se on ihan eri kuva. Katsoo toisella lailla, muuttuu taas täysin.
jolloin mä vaan varmuuden vuoksi mainitsen sen. Eli ehkäpä toi ensimmäinen noista on, että siinä näkyy nuori nainen, nenä, silmäripsi, korva. Ja sitten, kun katsoo sitä toiselta kannalta, tämä sama onkin vanha eukko. Silmäripsi on kyllä tuolla, mutta tämä onkin sen vanhan eukon nenä. Ja tässä on vanhan eukon suu, jolloin se näyttää hyvin voimakkaasti toisenlaiselta. Ja silti me katsotaan samaa todellisuutta. Ja näin eri tavoinhan me nähdään maailmaa jatkuvasti. Eri tavoin tullaan johtopäätöksiin, ollaan niistä varmoja, eikä olla opittu siihen, että mikään ei ole tässä elämässä varmaa. Ja sitten taistellaan taas, kumpi se on, nuori vai vanha nainen tässä. Vasen aivopuolisko on itsensä vanki, koska se vain tarkentaa sitä, minkä se jo tietää, koska sillä ei ole pääsyä itsensä ulkopuolelle. Vaan se elää tietyn mielessä määritelmien ja teorioiden varjomaailmaa. Tässä on McGilchristin kuva siihen, siis siitä peilisali, mitä vasen hemi näkee. Vasen hemi tulee kyllä tietämään enemmän. Sehän on hyvä analysoimaan tarkkaan, mitä se näkee. Mutta se tulee tietämään enemmän vain siitä, minkä se jo tietää. Eli se näkee spammin tässä ja vaan sen toisintoja, eikä pääse, voi sanoa, ulkomaailmaan, vaan vain itsensä tekemiin teorioihin, jolloin se on tietyssä mielessä itsensä vanki. Vasemman aivopuoliskon tapa on, vasen hemi siis havainnoi, etupääsuokien D-silmällä. Kyllähän kumpaakin hemiähän menee silmistä säikeitä, mutta se suurin säijennippuhan menee näin, vasemmasta hemistä oikeaan silmään. Vasen hemi on huono havainnoimaan kokonaisuutta, joka tässä on ilmennytkin, ja vaan se kyllä näkee siihen sisältyviä osia ja niiden välistä logiikkaa. Niinpä oikealle aivopuoliskolle ajan virta on jatkuvasti elävä virta, jota ei mitenkään voi ajaa, siis ottaa osiin. Mutta vasemmalle ei ole ajan virtaa, vaan se on 1 sekunti, 2 sekuntia, 3 sekuntia, 4 sekuntia, niin edespäin. Se on pätkitty, se on jaoteltu, luokiteltu, tehty yksiselitteiseksi. Vasen aivopuolisko litistää syvyyshavainnon optisesti, emotionaalisesti ja ajallisesti. Eli oikea puoli näkee suoraan, että se on kolmiulotteinen. Vasen hemi näkee, että se on jonkunlainen nuija tai vasara vaan, joka on täällä on se pää, jolla hakataan. Se ei ole näin yksiselitteistä, mutta se painottuu tällä tavalla. Oikea aivopuolisko ei rupea laskemaan A, B, C, koska sen katse ei kohdistu yksityiskohtiin A, B, C, missä ne täällä nyt onkaan, vaan se välähdyksellä suoraan näkee sen elämän rikkauden, joka liittyy kaikkeen. Tätä havainnointitapaa tarvitaan myös unien ymmärtämiseen, nimenomaan tätä. Koska uni on aina tällainen käsittämätön kummallinen puu, jos on kummallisia asioita, joista ei järki yhtään mitään ensin ymmärrä. Analyysi ilman intuitiota on sokea, mutta toisaalta intuitio ilman analyysiä on rampa. Ja tässä tämä McGilchrist painottaa justiin myös tätä, että niitä kumpaakin aina tarvitaan, totta kai, ja mielikuvitukseen tarvitaan kumpaakin, järjen käyttöön tarvitaan kumpaakin, ja ne lomittuvat keskenään, mielikuvitus ja järjen käyttö, vaikka tämä esitys tuntuu jakavan ne mustavalkoisesti kahdeksi. Se ei ole niin, mutta siellä on trendit, tämmöiset
Ja se on kuitenkin niin paljon erilaista ja niin paljon verifioitu, että se on kuitenkin sinne päin niin selvästi, että siihen voi näinkin niin paljon kertoa siitä. Täällä on hippityttö, se mitä tunnen on totta. Täällä on Sherlock Holmes, se mitä ajattelen on totta. Tämähän on vasen aivopuolisko täällä ja se ohjaa oikeata kättä, järjen käyttöä. Tämä taas on, niin se tulee mielikuvituksen puolelta, tunteen puolelta. Ja tietysti unien näkemiseen ja jakamiseen tarvitaan kumpaakin aivopuoliskoa, jotta se, siis, tai unien ymmärtämiseen. Ymmärtämiseen toi pitäisi tuo sana olla. Se ymmärretään eläytymällä oikean aivopuoliskon aktiviteetilla ja se jaetaan vasemman aivopuoliskon kielen ja logiikan hallinnan avulla. Sitten tuntuu, että mennään jo unien ulkopuolelle, mutta tässä on kuinka mahtavan pitkälle intuitio ja analyysi pelaa yhteen. Tämä on Strogatzin kirjasta Infinite Powers, How Calculus Reveals the Secrets of the Universe. Kieli, jota Jumala puhuu, luova matematiikka. Ensin tulee intuitio. Silloin, kun ollaan todella kaikkein vaikeimpien asioiden tutkimuksen äärellä, niin pelkkä kalkyyli ei riitä, vaan nekin, jotka ovat loistavia kalkyylissä, loistavia laskennassa, huippumatemaatikkoja ja muuten huipputiedemiehiä, niin se on miltei säännönmukaisesti, että he toteavat, ensin tulee intuitio. Ja sen intuition todentaminen, se tulee aina jälkijunassa. Rigor, eli äärimmäinen tarkka logiikka, rautainen logiikka, se vasta tulee jälkikäteen. Vasenhemi tekee kyllä tietokoneeni tapaa numeromurskausta, yksinkertaisia laskutehtäviä, mutta korkeatasoisen matematiikka on syntyisin oikeasta hemistä, koska se kykenee kokonaisuuksien hahmotukseen, johon vasen hemmi ei pysty. Ja niinpä kokonaishahmotuksen kautta, koiran kuvakin tulee näkyviin, se pystyy havaitsemaan valtavista datamassoista merkityksellisiä kokonaisuuksia alueella, joille ei pelkällä logiikalla ole ollut pääsyä. Ja tekemiään merkittävimpiä tieteellisiä läpimurtoja, eivät kaikkein etevimmät matemaatikot ja tiedemiehet kuvaa niitä lineaarisina 1-2-3 prosesseina, vaan oivalluksen tuloksena. Ja tässä on hyvä esimerkki. Niitä on useampia, jolloin kuinka pitkälle voi huippuintuitio ja huippulaskenta viedä. Ensin tulee intuitio. Vuonna 1988 yritti tämä Paul Dirac, se lähti tutkimaan, että sopiiko Einsteinin suhteellisuusteoria miltei, miten valon nopeutta liikkuvan elektronin kvanttimekaniikkaan. Ja kun se jauhoi niitä kaavoja, tutki sitä, niin hän päätyi teoriaan, jonka hän valitsi sen jatkokehittelyn, sen kauneusarvon perusteella. Hänellä ei ollut siitä mitään empiirisiä todisteita, vaan vain tunne, että sen kauneus saattaisi olla merkki sen oikeellisuudesta. Siis, ja aivan oikein, kauneus aavistuksista, mitä seurasi? Hän vihdoin sai ratkaistua tämän yhtälön, kun hän rupesi siihen laskentatyöhön. Ja se yhtälö ennustikin, että antimateria on olemassa. Vuosi sen jälkeen toinen fyysikko löysi sen teoriaa ennustamaan hiukkasen ja nimesi sen positroniksi. Dirac sai Nobelin palkinnon löydästään 1933, ja sitten tulee täytännön sovellus. Tämä löytö johti PET-laitteeseen, eli position emissiotomografiin, eli PET-kuvantamiseen, jotka pelastaa nykyään ihmishenkiä, jotka näkee aivojen lävitse tavalla, jolloin nähdään
mitä on vikana, voidaan aivokasvaimia ne poistaa, voidaan diagnosoida muualtakin kuin aivoista. Eli matemaatikon kummallisten kauneusarvojen tunte, siis fiiliksestä, saatiin teoria, jolla, joka ennusti tämän, ja täydelliseen käytäntöön, mitä käytännöllisimpään käytäntöön, mitä ihmeellisimmästä kauneusarvofiilistelystä, jolloin oikean ja vasemman aivopuoliskon yhteistoiminta, kuinka kumpiakin tarvitaan. Tämä on loistava, jossa matematiikka, jossa äly ja analyysi ja korkein intuitio lyövät kättä toisilleen. Tiedemies pilkkoo ongelman pienempiin osiin ja mystikko, unennäkijä, taiteilija alkaa oikea puoli integroi sen työn takaisin korkeatasoisemmaksi kokonaisuudeksi intuitien avulla, kun esityö on tehty ensin vasemmalla aivopuoliskolla. Tiedemies tapaa mystikon. Hemit ovat saumattomassa yhteistyössä, unennäkijä ymmärtää syvästi unensa. Taas yhteistyö. Ja nämä kaksi lausetta, kosminen uskonnollinen tunne, vahvin ja jaloin virike tieteellistä tutkimuskohtaan ja tieteellisen työnsä vakavastuttavat tiedemiehet on ainoita syvästi uskonnollisia ihmisiä. Tämä Einstein kirjoitti tämän 1930 jo. Maailma sellaisena, miten minä sen näen. Ja tämä on Einsteinin teksti myös. Kaunein, ja jota ei, jos ei ole nähnyt tätä ennen, niin sitä ei äkkiseltään arvaa. Että Einstein on kirjoittanut, kaunein ja syvin tunne, mikä voimme kokea, on mystisyyden tunne. Siitä vertoo kaikki todellinen tiede. Sinulle tämä tunne on vieras, sekin ei enää kykene antautumaan ihmetyksen ja haltioitumisen valtaan, on kuin kuollut. Se on hyvä se ave, eli o, niin kuin englanniksi. Ihmetys, se koskettaa, alkaa koskettaa syvästi tämän maailman käsittämätön ihmeellisyys, käsittämätön loputtomuus ja monimutkaisuus. Ja Einstein jatkaa. Tajuta, että se, joka on meidän käsityskykymme tuolla puolen, on todella olemassa ilmentyen korkeimpana viisautena ja loistavimpana kauneutena, jonka meidän tylsät kykymme voivat käsittää vain alkeellisissa muodoissaan, niin se tieto, se tunne muodostaa todellisen uskonnollisuuden ytimen. Ja tässä mielessä, ja vain tässä mielessä, Einstein lukeutui hartaiden uskovaisten joukkoon. Ja tuossa oikeastaan mä en edes käy tuota Widmanin, no jaa, ottaa nyt toi 3 minuuttia, kun tässä on 5 minuuttia vielä aikaa, jos nyt oikein ruvetaan kelloa katsoa. Tämä on Walt Whitman, joka kertoo omalla tavallaan siitä asenteesta, asenteettomuuden asenteesta, mikä uniryhmissä voidaan harjoitella tavalla, jota ei voi oikeastaan missään muualla harjoitella kuin unen johdolla, joka on kaikkien päivätajunnan systeemien ja venkoilujen tuolla puolella. Hän kirjoittaa, Walt Whitman, olen päättymättömällä matkalla. Nyt kuulkaa kaikki. Tuntomerkkini on sateenpitävä takki, vankat kengät ja metsästä taidettu sauva. Kukaan ystävistäni ei lorvaile virkatuolillani. Minulla ei ole virkaa. En tunnusta mitään kirkkoa, filosofiaa. En johdata ihmisiä päivällispöytään, kirjastoon, pörssiin. Mutta johdatan jokaisen teistä, miehen ja naisen, kukkulalle. Kiertäen vasemman käteni myötäisilleni ja osoittaen oikeallani maailman mantereita ja yhteistä tietä.